Videon on tuottanut Tapaturmavakuutuskeskus. Käsikäyttöisiä työkaluja käytetään päivittäin useissa töissä. Väärin käytettynä tai huonokuntoisina niiden käytöstä voi seurata jopa vakava vahinko. Suomessa käsikäyttöisillä työkaluilla sattuu vuosittain noin 10 000 työtapaturmaa, joista yli 90% on lieviä vahinkoja. Yleisimpiä vahinkoja ovat roskan lentäminen silmään tai haavan tuleminen käteen. Käydään läpi muutama esimerkkitapaus. Auton asentaja löi vasaralla jarrulevyyn ja siruja lensi oikeaan silmään. Työkyvyttömyys 20 päivää. Myyjä fileroi kalaa ja leikkasi fileerausveitsellä haavan sormeen. Työkyvyttömyys 2 päivää. Timanttisahaaja sahasi aukkoa betoniseinään. Terä jäi kiinni ja kaasua painettaessa saha antoi takapotkun. Tämän seurauksena terä osui vasempaan kainaloon ja leikkasi avohaavan. Timanttisahaaja kuoli saamiinsa vammoihin. Seuraavaksi käymme läpi toimenpiteitä, joilla vastaavilta työtapaturmilta voidaan välttyä. Pidä työkalut kunnossa huoltamalla ne säännöllisesti. Varmista, että sähkötyökalujen turvalaitteet ja suojat ovat kunnossa. Poista vaurioituneet työkalut käytöstä. Käytä vain työhön soveltuvia työkaluja ja noudata valmistajien käyttöohjeita. Kiinnitä valinnassa huomiota niiden ergonomiaan. Valitse työhön sopivat henkilökohtaiset turvavarusteet. Suojavarusteita ovat esimerkiksi suojakäsineet, silmäsuojaimet, turvakengät ja hengityssuojaimet. Riskien arviointi auttaa havaitsemaan vaaralliset työtavat ja työkalut sekä päättämään tarvittavat torjuntakeinot. Opasta työntekijät työkalujen turvalliseen käyttöön. Tehdään työstä turvallista. Yhdessä. Videon tuotti Tapaturmavakuutuskeskus.